Joo, morjesta. Kuulkaas, nyt tehdään semmonen sahu, että sahataan 2 tukkia, toinen harmaaleppä ja toinen tervaleppä. Tässä on tää tervaleppän tämmönen välitukki. On vähän multa jäänyt siihen talvella oksia, mutta ei se mitään. Saadaan ne sahalla pois. Ja katsokaas tuo mun selkäni takana, tuo tukinnosteilla on toinen harmaaleppä tukki. Hän on mikään kauhea tukki, on melkein tommonen rankapuu, mutta ei yhtä kaikki. Sahataan nämä ja sitten katsotaan mitä eroavaisuuksia niissä on sahatessa ja miltä lopputulos näyttää. Mutta hei, pistetään ensiksi teräketjulaulua ja sitten sirkelin terä ja otetaan ilo irti sahaamisesta. Ruvetaan hommiin.
Tässä tämä sahun saldo nyt sitten olisi. Tässä on ne 3 harmaaleppäsiivua, mitä tuli, ja siitä tonne päin on tervaleppää. Tuo sahan päälläkin on pari kappaletta. Olihan se mittavasti isompi puu, ja täytyy kyllä sanoa, että tervaleppä on sikäli paljon kiitollisempi sahata, että se on isonakin harvoin ihan mätä keskeltä, mutta jos ton kokoinen harmaaleppä on, niin se on todella harvoin, että se ei olisi mätä keskeltä. Että isostakin harmaalepästä ottaa kyllä nättiä, mutta se täytyy vähän niin kuin joka puolelta ottaa sellainen pyörittämällä. Konstinsa kullakin. Ja tuossa varmaan huomasitte tuossa sahuun edetessä, että kuinka se puu vääntää. Ja aina sitä ei voi laittaa niihin pöydän mittoihin, mihinkä se kuuluisi. Se täytyy vähän elää sen puun mukana, niin tässä sitten valmiissa saheessa niin mitta pitää. Ja nämä harmaalepät, niin mikä mun kokemuksen syvällä rinta-äänellä on, niin tuppaa vetelemään vielä enemmän kuin toi tervaleppä, eli on kinkkisempi kuivattava. Mutta tätähän löytyy melkein koko Suomenniemeltä tätä harmaaleppää, mutta tervaleppää vähemmän. Me ollaan sikäli kiitollisessa paikkaa, että eihän tästä ole kuin muutama kilometri tuohon Suomen suurimpaan tervalepikköön. Osa se Keinien rannassa on Mallasveden rantaa. Voitaisiin teitin kanssa mennä siellä käymään. Kyllä se kesällä on suorastaan huumaava paikka, kun se on isojen tervaleppien keskellä, eikä muuta ole kuin tervaleppää. Siinä onkin, tehdään retki sinne joku päivä. Mutta hei, mä rupean laittaa näitä kuivumaan ja se on morjesta.